Joo, arvoisat matkustajat täällä. Olen kapteeni Saikkonen. Mikä perkele? Mikä tuo piippi? Mikä tuo piippi? Oota, mikä se on? Mikä helvetti? Hei, nyt. Nyt ei moottori toimi. Joo, niin on. Toinen. Se on tuo oikea moottori on pimiä nyt. Hei, äläpä mitään. Kyllä se Ei jukolista, nyt se palaa tuo toinenkin pala. Näin on. Koita, kaputapa se nyt. Ei saakuta, sammu koneet. Arvoisat matkustajat, pyydän teitä nyt taas jälleen kiinnittämään turvavyöt. Nimittäin nyt meillä on teknisiä ongelmia. Tutustukaa nopeasti näihin etuistuinten taskussa oleviin pakkolaskukaavakkeisiin. Meillä on ongelma täällä. Näyttää vähän siltä, että meidän molemmat moottorit on pysähtynyt, ainakin hetkeksi. Ja jos ne oikein karttaa tuossa tulkittiin, niin mun mielestä me ollaan nyt kyllä justiin tuossa Färsaarten päällä. Että me katsotaan, että löytyy joku kiva kenttä, niin käydään siellä ja pannaan myllyt nyt kuntoon ja vaihdetaan tulupat ja lähdetään taas uudestaan. Tämmönen haveriki tässä. Me aletaan nyt pikkuhiljaa puottamaan tätä lentonopeutta täällä, niin pitäkääpä kiinni. No niin, ja sitten vaan, ei muuta kuin... Käännä vähän oikein. Ota vähän, joo. Pidä siinä vaan, nyt tulee joku sademetsä. Se on aika pehmonen, ottaa mennä siihen vaan. Kyllä se piti. Joo, ja pistä jarrua vaan. No ei. Teosi. Oho. Täällä sitä ollaan Färsaarilla. Tervetuloa Färsaarille. Toivon, että lomaisuus on miellyttämisen